Tässä on tämä iPad 1:lle suunniteltu tällainen suojakotelo, joka on siis yltympäri menevä kotelo, josta kansi aukeaa tälleen nätisti ja sitten sen saa pyöräytettyä tänne toiselle puolelle. On vähän hankala nyt yhdellä kädellä operoida, mutta tämän saa tänne toiselle puolelle kiinni siten, että se sitten on tolleen viistosti takaa näyttää tältä, eli se on tommosen läpän takana sitten toi kansi paikallaan, että saadaan tämmönen kolmiotyyppinen. Mut se minkä mä nyt huomasin, kun mä laitoin tänne iPad 2 sisälle, niin ensinnäkin se, että nämä painikkeet iPad 2 on tuolla sen verran paljon syvemmällä, että niihin pääsy näistä iPad 1 reiistä on hieman haasteellista. Samalla lailla on täällä kaikki nämä painikkeet. Ja on vähän tuolla niinku vaikeasti saatavilla. Toi on oikeastaan ainoa mikä toimii on toi alaliitin. Ja se mikä on kanssa, mulla nyt voi johtua siitäkin, että mulla on ollut toi iPad 1 tässä vuoden verran näissä kuorissa, niin tää on löysä. Eli tää iPad liikkuu täällä kotelon sisällä ja se ei oo kivaa. Eli se ei pysy niinku oikein ryhdissään ja paikallaan täällä kotelon sisällä. Se heiluu ja hölskyy. Kun taas toi iPad 1 menee tänne todella nätisti. Ja kun ajattelee, että tää nyt on ollut vuoden verran tuolla kotelossa, niin ainoa mikä on jälki on tommonen likajälki tossa, joka on suoraan tulee tosta kotelon muodosta tosta. Eli vähän kun puunais, niin se lähti siitä pois. Täysin virheettömässä kunnossa muuten pysynyt iPad 1 tuolla kotelon sisällä. Katsotaan jos mä nyt saan sen yhdellä kädellä tonne sisään, mut niin kun mitenhän mä nyt näyttäisin. Tässä on tossa on nyt noin molemmat vimpaimet vierekkäin. Niin tää iPad 2 on ohuempi. Ja sit siinä on tommonen, toi reuna on eri muotoinen. Niin kuin näkyy. iPad 1 on tommonen tasainen ja tää on vähän tälleen niinku beveled, tommonen kaareva reuna. Niin sen takia tohon nappiin on nyt vaikea sitten päästä. Tuossa iPad 1 kuoressa. Mutta katsotaan jos mä saisin nyt tän yhdellä kädellä tänne pujotettua tänne kanteen sisään. Tää painuu tänne nätisti näin ja sitten täältä reunasta pyöräytetään toi lipare tonne laitteen alle. Se on nyt vähän nuhrusen näköinen, mutta tää on tosi jämäkästi täällä. Kaikki painikkeet löytyy heti tosta aukosta. Samaten toi virtapainike, kuulokeliitännät. Kaikki on niinku viimeisen päälle paikallaan ja on tuhdisti ja tukevasti kaikki paikassaan. Eli vähän nyt vaikuttaa siltä, että toi iPad 2 niin ainoa tapa saada se suojaan on hommata tällainen smart cover, joka siis liimaantuu tonne magneetilla kiinni ja toimii tällä tavalla. Mutta tässä smart coverissa on se ikävä puoli, että tää laite jää paljaaksi täältä takaa. Ja näin ollen tää on hyvinkin altis kaikennäköisille naarmuille. Lisäksi se on hirveän liukas. Jos sä laitat sen johonkin puhujaständiin paikalleen, niin ei se pysy se
luisuu sieltä pois. Kun taas iPadin 1 kuori, niin täällä oli tämmönen mikrokuitupinta joka puolella. Niin tääpä muuten pysyykin tosi hyvin paikallaan. Ja on silleen mukava käyttää, koska tää toimii tällaisena kuin kansiotyyppisenä ratkaisuna. Voi olla tottumuskysymyskin, mutta on ollut todella hyvä kuori iPadin 1. Ja nyt hieman pettymystä tuntien siirryn iPadin 2, jossa on tämmönen lärpäle tässä, joka ei suojaa laitetta kuin tosta näytöstä. Kaiken näköinen rahina ja rohina jo nyt tuossa pöydän pinnalla kertoo siitä, että nätti pinta tulee olemaan hyvinkin äkkiä naarmuilla. Mutta jäädään seuraan tilannetta. Kehitys on kehittynyt tähän suuntaan ja nyt ollaan sitten menossa tällaisessa kohtaa. Sellaisia kuorivaihtoehtoja.